Skydive Vaasa! No niin, morjesta Marko. Ai. Hei. Mä hoidan Nina ja kaikki. Mitkäs mietteet äijällä näin? Ei mitään. Ilta. Jees. Mitäs me ollaan menossa tekemään? Hyppäämään. Tandem hyppy. Jep. Mitkäs mietteet ennen hyppyä? Ei mitään, erikoista. Rennoin mieliin. Jep. Uusia kokemuksia kohta. Jep. Kyllä. Ei mitään. Kuule, sulla on kamat kireillä ja päällä ja kone odottaa tuolla meitä. Niin ei muuta kuin lähdetään sitä kohti. Jep. Hyvää hyppyä. Take a breath, hold it tight. Trace the memory in every line. Does anyone feel what I feel? I know you're feeling what I feel. Oh, and every word is a piece of me. Every single note, every breath I breathe is a cry out. Can you hear me? Let me know. Ihan vitu hyvä. Se on vähän varjolaita pois. Ihan vitu mahtava. Kannatti lähteä. Kannatti. Aivan vitu hienoa. Onko? Oh. Vittu.